Kimaran ilmaiselle tunnille ja täällä meillä tänään on aihe. Mä kirjoitan, meillä on aihe yhteiskunnan asiointipaikat ja sitten positiivinen palaute. Mitäs Elena, mä kysyn Elenalta ensin. Elena, mitä tarkoittaa positiivinen palaute? En kiitos. Palaute voi olla, mutta ei. Joo, se on niin kuin, mä en tiedä nyt mikä se on venäjäksi, mutta englanniksi se on feedback. Eli se on sellainen, että esimerkiksi mä voin sanoa Elena sinulle, että hyvä, hyvä, sä teit tosi hyvin jotakin. Mä puhun sulle hyviä sanoja, positiivisia sanoja. Joo. Silloin kun sulla on Elena pitkä sporttihistoria, niin jos esimerkiksi kilpailussa joku voittaa ja kyllä, sitten valmentaja sanot, hyvä, meni tosi hienosti. Se on tämä. Kyllä. Positiivinen voi olla Suomessa laike tai ei? No, tämä on enemmän sitä, mitä sä puhut. Eli puhut hyviä sanoja. Ja sitten esimerkiksi kurssin jälkeen sä voit sanoa, että hei, oli hyvä kurssi. Tai oli, sä olet ravintolassa ja sä puhut, että tosi hyvää ruokaa. Kiitos. Se on sanoja enemmän. Kyllä. Joo, mitä sä puhut. Joo. Mä huomaan, että pitkästä aikaa Hamza on mukana. Moi Hamza. Moi Maria ja moi kaikille opiskelijoille. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu, kiitos. Entä sinulle? Kiitos, ihan hyvä kuuluu. Onpa mukava saada sinut mukaan myös. Kiitos, samoin. Onko Keravalla aurinkoista tänään? Olen vähän, mutta on vähän myöskin on pilvinen. Joo. Joo. Okei. Okay. Hamza, sä saat aloittaa. Milloin viimeksi olet nähnyt poliisin? Mun mielestä joka päivä. Joo, autossa. Autossa, joo. Joo. Okei. Okay. No, onko poliisi stopannut sinut autolla tai oletko käynyt poliisiasemalla? Ei stopannut minulta. Joo. Joo. No, muistatko milloin puhuit viimeksi poliisin kanssa? Voi. Se on vähän paljon. Mun mielestä, että se oli 5 vuotta. Joo, okei. Okay. Laitetaan tähän nyt. Olen nähnyt joka päivä autossa, mutta olin, tai ehkä puhuin poliisin kanssa 5 vuotta sitten. Ei tarvitse olla totta, ei se mitään. Silloin vaikka 5 vuotta sitten. Kun sä kommunikoit poliisin kanssa, oliko se positiivinen vai negatiivinen tilanne? Oli positiivinen tilanne. Joo, okei, okay, hyvä. Sitten on helppo. Nyt kuvittele, että minä olen tämä poliisi. Niin, joo. Mitä sä puhut mulle? Nyt mä haluan saada positiivista feedbackia. Aha, okei. Okay. Joo. Niin kuin sama aiheessa, niin kuin se tarkoittaa. Joo, eli sä voit sanoa poliisille jotakin, että hei, oli tosi hyvä tapaaminen. Kiva, että Suomessa poliisi on ystävällinen, bla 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 bla. Mitä sä voisit sanoa?
Ja mä voin sanoa, että Suomessa poliisin on... Stop. Puhu suoraan minulle. Eli ajattele, että minä olen poliisi. Eli puhu sinä. Joo, ymmärrän. Joo. Kiitos palveluksesi. Kiitos. Hyvä. Ole hienoja ja nopea palvelu. Ei mitään rohkaa, mä pääsin mulla ole ja kiitos avustaksi ja joo, se on ihan hyvä. Kiitos avusta. Kiitos avusta, kiitos palvelusta. Molemmat on hyvä. Joo. Joo. Kiitos avusta, kiitos palvelusta. Selvä, hyvä. Kiitos Hamzalle. Milloin sä olit pankissa? No, pankissa voi olla puoli vuotta sitten. Joo, muistatko miksi sä olit? Miksi? Koska minun äitini on kuollut. Joo. Ja hän on ja tilinumero on raha. Joo. Perintö. Kyllä. Joo. Joo. Tämä onkin tosi vaikea tilanne pankkivirkailijalle. Oliko Elena hyvä kokemus? Oliko pankkivirkailija ystävällinen? Kyllä. Joo. Se oli positiivinen kokemus. Kyllä. Okay. No, pankissa on virkailija auttaa minulle, jos minä jahan en ymmärrä. Joo. Tosi on hyvä. Joo. Jos en... Puhuitteko suomea? Kyllä. Kyllä. Jos en ymmärtänyt, hyvin virkailija auttoi. Eli hän oli kulttuurisensitiivinen myös. Kyllä. Hän osasi kysyä, ehkä käyttää helppoa kieltä tai tarkisti. Voi olla toinen lausunto helpompi. Joo. Sanoi saman asian. Vaihtelimaa. Kyllä. Sanoi saman asian monella tavalla. Vaihteli. Kyllä. Ehkä sanoja tai lauseita. Joo. Nyt Elena, kuvittele, että minä olen tämä pankkivirkailija ja anna mulle positiivista palautetta. Sano jotakin positiivista minulle ja ajattele, että minä olen virkailija. Joo. No hei. Minulle hyvä auttaa. Joo. Tosi hyvä palvelu ja nopea. Terveellisempiä, että tutustui. Oli hauska tutustua. Joo. Joo, se oli mukava tutustua. Tai oli, niin oli hyvä tapaaminen. Joo. Oli hauska tutustua. Haluatko lisätä vielä? Ja hei hei, hyvä jatkoa. Joo. Hyvää jatkoa, kyllä. Joo. Esimerkiksi tämä repliikki on ihan hyvä. Kyllä. Joo. Joo. Kiitos Elena, se oli hyvä esimerkki. Joo. Nyt sä olet kaupassa. Nyt sä olet kaupassa ja siellä ovella on vartija. Voi olla, että kaupassa on joku probleema, tilanne ja vartija työskentelee hyvin. Sä haluat antaa vartijalle positiivista palautetta. Mitä puhut? Mutta missä paikassa? No, kauppa. Missä paikassa? Se on kauppa. Joo. Minä en ole nähnyt vartijaa
Suomessa kaupassa. Mä olen nähnyt, joo. Mulla esimerkiksi tässä lähikaupassa on, okay. Ei aina, mutta joskus. Ja jos on iso kauppa, niin siellä joskus. Ah, joo, se on tota, joo. Niin. Joo. Nyt on, ehkä on iso kauppa. Joo, ja, iso kauppa, se on tota. Joo, ja voi olla, että, niin, voi olla, että on joku varastaa tavaraa tai joku tekee jotakin kriittistä tai jotakin, niin sä katsot ja nyt sä annat. Mä olen vartija. Mitä puhut minulle? Joo. Anteeksi, tiedätkö, missä on tavaraloita? No, loita. Koska minä unohdin eilen minun lapanen. Aha. Minä en tiedä, missä minä voin loita sen. Okei, okay. Joo. No, tällä vartijalla on nyt sellainen boksi, laatikko, ja hän sanoo sinulle, että no hei, tuossa laatikossa voit katsoa, siellä on paljon lapasia ja pipoja ja silmälasit ja kaksi lompakkoa. Mitä puhut? Nyt anna positiivista feedbackia. Okei. Okay. Joo, kiitos. Sinä olen tosi apulinen. Minä toivon sinua hyvää päivää jatkoa. Kyllä, joo, se sopii. Mä toivon sulle hyvää päivän jatkoa. Näin. Hyvä. Joo. Joskus voi antaa vartijalle myös positiivista palautetta. Joo. Selvä. Hyvä. Kiitos, Mati. Ja sit on Valentina ei ole vielä puhunut. Valentinalla oli eilen poliisi. Tänään ei oteta sulle poliisia, vaan ootko Valentina ajanut taksilla? Oletko ajanut taksilla? Nyt Valentinalla on mikrofoni kiinni. Nyt joo. On okay. Joo. Joo. Voisitko minä kertoa mekaanikkoa? Mekaanikko käy tosi hyvin, joo. Joo. Milloin viimeksi kävit mekaanikon luona? Joo. Minun pojan poika viime vuonna valmistuin ammattikoulu mekaanikoksi. Ja se oli hyvä, että kun minun autoni rikki, sitten hän, se oli tiellä, hän sitten tehdä remontti ulkona. Ja oli tosi likainen käsi ja kasvot, kaikki likainen ja vaatet. Ja minä sanoin hänelle, sinä olet tosi hyvin mekaanikko, koska auto on remontti ja me voimme ajaa kotiin. Kiitos sulle. Minä haluaisin, että sinulla oli tosi hyvä ammatti. Joo. Ja sä voit sanoa sun pojalle, että sä olet tosi ammattitaitoinen. Sä olet tosi ammattitaitoinen. Joo. Kyllä. Hyvä esimerkki. Kirjoitan sen vielä tohon. Joo. Ja yksi sana, mitä sä voit ottaa lisää, eli toi oli tosi hyvä, sä sanoit, että poika valmistui mekaanikoksi ja sun auto meni rikki. Poika korjasi sen. Poika korjasi. Onko korjata tuttu sana? Joo, kyllä korjata. Joo, joo. Ja hänellä oli kasvot ja kaikki vaatteet tosi likaisia, kun oli valmis. Ja sitten mä sanoin, sä olet tosi hyvä mekaanikko. Nyt auto on korjattu ja voimme ajaa kotiin. Kiitos. Oletko ajanut taksilla? Kyllä, joo, mutta
sen pitkän aikaa ennen? Joo, pitkän aikaa sitten. Olen ajanut taksilla pitkän aikaa sitten, joo. Joo, joo. Oliko taksikuski ystävällinen? Joo, kyllä hän oli. Kun mä tulin Suomeen vuonna 2016, mä tulin juna asemalta minun asuntoon taksilla. Joo. Juna asemalta mun uuteen kotiin taksilla. Joo. Joo, hyvä. Nyt yritä muistaa, mä olen tämä taksikuski. Mä olen taksin kuljettaja. Ja sä haluat antaa mulle positiivista feedbackia. Nyt matka on loppu, sä maksat ehkä hänelle. Mitä puhut? Kiitoksia. Sä olet tosi ystävällinen ja sä annat minua hyödyllinen tiedot kaupungista. Kyllä. Ja sä ajat mitä? Mä en tiedä, miten sanotaan smoothly. Sano uudestaan, sä ajat. Sujuva. Kyllä, sä ajat sujuvasti. Mm. Joo, sujuvasti. Entäs turvallinen? Joo, kyllä. Sujuvasti ja turvallisesti. Kyllä, oikein hyvä. Hienoa. Moi opettaja. No niin, moi. Istutko bussissa joskus? Ajatko bussilla? Joo, minä istun bussissa. Hyvä. Okei. Okay, joo. Onko bussin kuljettaja onko hyvä? Joo, bussi on hyvä. Okei, okay, hyvä. Sitten se on hyvä. Istutko joskus bussissa? Joo. Ja sitten, onko bussikuski hyvä? Ja joo. Ja nyt minä olen bussin kuljettaja. Minä olen bussin kuljettaja. Mitä puhut minulle? Sano jotakin positiivista. Nyt jos sä olet bussissa, niin bussin kuljettajalle voi sanoa vähän sama täällä aikaisemmin Basan sanoi, että sä ajat hyvin, sä ajat sujuvasti ja turvallisesti. Ajat hyvin. Kiitos hyvästä kyydistä ja kiitos sinulle kommentista myös. Okei, kiitos. Hyvä. Tässä oli muutama esimerkki ja meillä on täällä vielä paljon kuvia, jos haluat treenata kotona vielä lisää. Sä voit ajatella, mitä sä sanot sun lapsen opettajalle, mitä sä sanot Kelassa, mitä sä sanot ministerille, mitä sä sanot eri paikoissa. Joo. Hyvä, kiitos kaikille. Puoli tuntia meni nopeasti.